Moikka! Mun nimi on Ville Rautiainen, mä oon paikallinen saarijärveläinen nuori. Ja tänään me kierretään pitkin Saarijärveä ensimmäisenä Tillukkomäen tiellä kurkkimassa vähän se, että minkälaisia kestäviä tekoja meillä täällä Saarijärvellä tehdään. Hyppää mukaan! Joo, me ollaan Viitasaaren tien ja Tillukkomäen tien risteyksessä. Seurassani on Jukka Oittinen Metsänhoitoyhdistyksestä. Tervetuloa. Kiitos. Ja meillä olisi tarkoituksena keskustella vähän metsänhoidosta, metsän kasvatuksesta ja hiilinielusta, kaikista tämmöistä kestävästä. Mutta ensimmäinen kysymys olisi oikeastaan semmoinen, että avaa maallikolle, että mitä eroa on hiilinielulla ja sitten hiilivarastolla. Näitä kuulee aina mediassa käytettävän varsin paljon. No joo, hiilinielu on käytännössä, jos metsästä puhutaan, niin puu, joka kasvaa. Okei. Ja hiilivarasto on taas puu, joka ei kasva tai ei juurikaan enää kasva, eli vanha puu. Juuri. Niin, ja sitten jos vielä kolmannen käsitteen ottaa, niin on vuotava hiilivarasto. Ahaa, kerrot tästä. Niin se on sellainen puu, joka ei elä enää ja se alkaa lahoamaan ja vähitellen vapauttaa sitä hiiltä takaisin ilmakehään. Aivan. Eli tosiaan tämä vuotava hiilinielu, niin millä tavalla se liittyy tähän pakettiin, että voidaanko sitä ehkäistä tai käsitellä sillä harventamilla? No harventamalla kyllä joo, että sitä ei ehkä täysin ole tarviskaan estää, mutta aivan. Että se on ihan hyvä, että lahopuutakin täällä metsämaassa on, tai metsässä se on joka puolella aina vähän, mutta sitten jos sitä on paljon jossakin paikassa, niin se voi olla ongelmakin sitten. Aivan. Ja sitten näin niin kuin metsäomistajan näkökulmasta, niin jos paljon on tätä lahoavaa puuta, niin siinä on taloudellisia tappioitakin metsäomistajalle. Juuri, eli metsäarvo ei ole hyvä. Niin. Joo, hyvä. No sitten mä ajattelin, että keskustellaan vähän sen, kun aina puhutaan että hiilinielujen kasvattamisesta. Mm-hmm. Että kuinka paljon niitä on, osaatko antaa arviota Metsänhoitoyhdistyksen asiantuntijalle, että kuinka paljon esimerkiksi meillä Suomella tai Saarijärvellä on mahdollista vielä kasvattaa tätä? Ja onko se realistista tämä keskustelu hiilinielujen kasvattamisesta? No kyllähän ne tällä metsän kasvulla ne kasvaa koko ajan jonkun verran. Et siitä, onko tutkijatkaan ihan yhtä mieltä siitä, että kuinka paljon se voi vielä tulevaisuudessa kasvaa, mutta kyllä tällä metsärakenteella, kun pääosa metsistä on nuoria tai varttuneita kasvatusmetsiä, niin se kasvaa edelleen jatkuvasti. Ja siihen varmaan näiden uusien sellutehtaidenkin investoinnit perustuu, että se metsä tulee kasvamaan enemmän jatkossa. Aivan. Meillähän tosiaan lähdettäneet tulee tosiaan se Suomen suuri, tai tuli juuri. Sitten minua kiinnostaa, että missä vaiheessa, jos katsotaan metsää, puhutaan metsän kasvamisen eri vaiheista, niin missä vaiheessa siellä on se hiilensiirto tai hiilen sitomiskyky parhaimmillaan? No nyt oikeastaan tässä meidän taustalla, niin tässä on kolme ikäistä puustoa, on pientä taimikkoa ja sitten vähän on nuorta kasvatusmetsää ja sitten tuolla takana näkyy varttunutta kasvatusmetsää, niin se on oikeastaan siinä varttuneessa kasvatusmetsässä, niin se on kaikkein suurin se hiilensiirtokyky. Ahaa, eli kun jaetaan näitä metsän taimia, niin siinä pitää odottaa tovi ennen kuin se nousee parhaimmilleen se hiilensiirto. No kyllä joo, metsän kiertokulku on kuitenkin useita kymmeniä vuosia. Juuri. Ja aikaisemmin ehkä 100 vuotta, mutta nykyään 60-80 vuoden päälle. Mahtava, kun avasit. Seuraava kysymys olisi ollut, että minkälainen tämä on. Eli toisen taimista noin 80 vuotta, niin se on valmis tukkipuu. Kyllä. Joo. Okei. No sitten me vähän jo sivuttiin tätä harventamista, mutta että kuinka ekologista tämä harventaminen on? No harventaminen sinänsä sekin riippuu siitä, että miten se harvennus tehdään, mutta jos ajatellaan laajemmin sitä, että tässä kokonaisuudessa tätä suomalaista metsähoitoa ja tapaa, millä tavalla me ollaan metsiä hoidettu tässä viimeiset vuosikymmenet, niin sehän on siinä mielessä ekologista, että nykyään kun on tutkittu näitä eri eliöiden uhanalaisuuksia, että miten ne on kehittynyt, mihin suuntaan on kehittynyt, niin nimenomaan metsätaloudessa niin se uhanalaisuus ei ole lisääntynyt enää, että päinvastoin se on uhanalaisuus eri lajien osalta niin on vähentynyt. Mahtavaa. Tästä päästään itse asiassa, sä jo pohjustit teet mahtavaa aasin silloin seuraavalle kysymykselle, kun mä pohdin sitä, että kun paljon näkyy, että istutetaan yhtä kasvia metsään, niin onko semmoisia ratkaisuja, että istutetaan sekä kuusen että männyn taimenta tai muuta, että mietin juuri tätä biodiversiteettiä, että
kun metsä kaadetaan ja sitten tilalle just yksipuolista, niin yksipuolistaako se meidän metsiä vai millä tavalla sä näet tämän asian? No joo, nykyään metsänhoito aika pitkälle tai tämä metsän uudistaminen perustuu siihen, että valitaan aina joku tietty puulaji ja sitä istutetaan. Niin kuin tässä vieressäkin on tämä taimikko, niin se on käytännössä puhdas männyn taimikko, mitä siihen on, tai männyn siemeniä siihen on kylvetty. Että, joo. Että se on ehkä semmoinen kehittämisen paikka, mitä esimerkiksi meilläkin jonkun verran on mietitty sitä, että miten voidaan monipuolistaa sitä, että se ei ihan täysin monokulttuuria. Ja se yleensä on käytännössä monokulttuuria, että siinä tulee kyllä luonnonsiemeltä eri puulajien joukkoon helposti. Tuo oli hyvä nosto. Joo, tuo mua kiinnosti. Että tosiaan vaikka se istutetaan tietyn tyyppinen, niin se ei tarkoita, että siellä on vain vaikkapa esimerkiksi pelkästään mäntyä, että se tulee olemaan vaan mäntyä, että sinne tulee myöskin lehtipuita sekaan. Kyllä, lehtipuita ja sitten vaikka kuusentaimia istutetaan, niin männytaimia tulee sinne joukkoon luontaisesti. Aivan. Harvoin on semmoisia metsiä, jotka ovat ihan puhtaita yhden puulajin metsiköitä, on kuitenkaan. Juuri. Eli ei voida sanoa, että kuitenkaan niin hakkuilla olisi, että se vaikuttaisi merkittävästi biodiversiteettiin. Eli se kuitenkin luonto tasapainottaa itseään. Niin, eikä? No joo. Että onhan kuitenkin luonnonmetsät, jos ajatellaan, että niille ei mitään tehtäisi, niin onhan ne ihan täysin erilaisia sitten kuin se, että järjestelmästi istutetaan tai kylvetään jotain tiettyä puulajia. Juuri. Mutta siinä semmoinen sopiva sekoitus, välimalli molempia, niin se on ihan niin kuin metsän monimuotoisuuden kannalta paras. Mahtavaa. Sitten ennen kuin mä päästän sut piinapenkistä, niin vielä yksi kysymys. Eli mikä on sinun henkilökohtainen ilmastotekosi? No jos ajatellaan tätä mun työtä ja mitä mä teen, niin siinä oikeastaan se suuri ilmastoteko on jatkaa sitä kestävän metsätalouden ylläpitoa tai sen puolesta puhumista, sen eteen tekojen tekemistä, niin se on oikeastaan se paras ilmastoteko. Että nykyään suomalaista metsäomistajaa ei nyt suoraan sanota rikolliseksi, mutta monesti puhutaan, että kun puita kaadetaan, niin se on yhtä kuin rikos Suomessa, mutta kuitenkin suomalainen metsähoito, joka perustuu jopa avohakkuisiin, mitä yleensä tehdään, niin se on kuitenkin täysin eri asia kuin se, mitä esimerkiksi tuolla Amazonin sademetsissä tehdään. Että meillä kuitenkin perustaa metsä uudestaan ja tuo oli metsä uudistuu luontaisesti tai niin kuin luonnostaan suomalaisen metsähoidon ansiosta. Tuo oli tosi tärkeä juuri, että se, että toit vähän tämmöisen maailman näkökulman tähän myöskin, eli tosiaan, että meillä ei voida suhtauttaa ihan Brasilian sademetsiä niin, tai Amazonia tämmöiseen viitasaarelaisen metsään tai saarijärvisen metsään. Mm, kyllä. Mahtava. Tosiaan puhuttiin siitä, että niin sun ilmastoteko on näin niin kuin metsähoitoyhdistyksen asiantuntijana. Millä tavalla haastaisit meidät muut jonkinlaiseen ilmastotekoon? No taas jos tässä otetaan tämä metsän näkökulma tähän mukaan, niin paljon puhutaan tästä jatkuvasta kasvatuksesta nykypäivänä. Ja, kyllä. Ja jos me nyt ihan puhtaasti ajatellaan tätä hiilinieluasiaa, mikä nyt metsätaloudessa ei ole se ainoa lähestymiskulma, niin silloin esimerkiksi jatkuva kasvatus tässä hiilinielun näkökulmassa, niin se on huono vaihtoehto. Että tämä vaihtoehto, missä aina puut pääsee kasvamaan auringossa, yhteyttävät kaikkein parhaimmin, niin se on niin kuin ihan ykkös hiilinielu näkökulmasta. Hyvä. Mutta tuhannet kiitokset. Kiitos. Mahtavaa. Yes.